Jääkiekko on nopea taitolaji. Luistimet jalassa, se tekee siitä vaikea ja sitten siinä on hälyttömästi vauhtia. Pitää olla taitoa. Erittäin vauhdikas, fyysinen, hieno peli. 10 kenttäpelaajaa ja 2 maalivahtia taistelee, kumpi tekee enemmän maaleja ja etsii sen keinon, millä toinen joukkue voittaa. Kaikki oli ihan, että ne ei edes tiennyt, että pelaaks naisetkin lätkää. Pelaajatkin onnistuu kaikessa. Silloin niin kuin itselleenkin tulee hyvä fiilis, ai hitsi, että tällaista peliä pääsee viheltään. No mun tulee semmonen hurmos fiilis, kun Suomen maajoukkueet pelaa. Jääkiekko on parhaita kasvuympäristöjä ihmiselle. Aina kun on peli on juhla. Joukkueen pelaaminen ja se joukkueen henki. Puupipoppi elämä. Hyökkääminen. Tulee hallille ja lähtee hallilta hymyissä suin, niin silloin se on kestävää. Silloin myös me saadaan niitä huippupelaajia, mutta me myös saadaan niitä pelaajia, jotka mielellään pelaa lätkää koko loppuelämässä. On se sitten missä tahansa höntsäjoukkuessa. Niin. No sieltä saa parhaita kavereita et, ja sit siellä ei tarvii olla yksin. Se näkee semmosia iloisia punaisia poskeja kasvoja. Tärkein asia juniorivalmentajalla on se, että sä osaat olla niiden junioriden kanssa. Tarvitsisi saada niin kuin tasapainoon koulunkäynti ja urheilu. Oppikäytöstavoja tai just tämmöistä niin kuin ryhmädynamiikkaa. Saada se elämänhallinta sellaiseksi niin kuin kokonaisuudessaan, että se ei olisi kuitenkaan siitä, niin kuin pelkästään sitä kiekkoa. Antaa lapsille mahdollisuus liikkua ja kasvattaa tällaiseen urheilulliseen elämäntapaan. Huonointa siinä on aina kaikki jäähyt ja semmoiset tyhmät pelaajat, jotka tekee semmoisia taklauksia tahallaan, josta mut loukkaantuu. Vastustaja pitää kunnioittaa vastustajan pelaajia, valmentajia, myös tuomareita. Ne tilanteet tapahtuu niin nopeasti ja joskus sä oot väärässä kulmassa, sä et näe kunnon, mitä siellä tapahtuu. Ja aina on sit toinen osapuoli, joka on eri mieltä. Lajin kunnioitus syntyy niistä teoista, mitä lajin parissa toimivat henkilöt tekee. Se, että sä haluat voittaa siellä jäällä, niin se on yksi asia, mutta se, että sä haluat voittaa niin kuin rehellisen ja puhtaan keinon, niin se on niin kuin se kaiken A ja O. Se on respekti. SM-liigan tähtipelaajat, NHL:n, KHL:n, niin kyllähän ne on niin kuin pojille sitten niin kuin roolimalleja. Siellä urheilijan sisällä on ne isot voimavarat, millä ylletään semmoisia saavutuksia, mitä urheilija ei itsekään pysty kuvittelemaan. Huippukiekko mun mielestä toimii niin kuin esimerkkinä, mitä vaatii se, millaisen määrän työtä vaatii, millaisen määrän omistautumista vaatii se, että sä sinne pääset. Mä oon sitä mieltä, että jos joku pelaaja on sitä mieltä jossain vaiheessa, että hän on valmis eikä tarvii enää oppia mitään, niin sit voi johonkin lopettaa. Ei ikinä ei ole valmis. Jos on hyvä joukkue, niin se on enemmän kuin just yksilöiden summa. Ja sitä kautta varmasti tämä pieni Suomikin on pärjännyt hyvin. Kun hallille tulee, niin sä suurin piirtein tunnet kaikki. Sä tunnet sieltä kahvilan pitäjät, terottajat, kaikki muut sieltä. No joka päivä, kun mä tuun jäähalle, mä opin jotain uutta. Se ei välttämättä liity edes jääkiekkoon, mutta aina oppii jotain uutta. Jos on vaan valmis ottaa vastaan asioita. No mä rakastan sitä, että mä saan jakaa kaikki tuntemukset. Just niiden joukkuekavereiden kanssa, oli ne sit onnistumisia tai pettymisiä. Tärkeintähän mun mielestä, että saadaan kaikki pysymään mukana. Me ollaan niin pieni maa, että meillä ei oikein varaa tehdä sitä, että pelataan joko lätkää tai putista tai salibändiä, kun pitäisi kaikkia harrastaa ja kaikki on kuitenkin urheilu. Sellaisella yhteistyöllä lajin sisällä, mutta sitten myös avoimesti eri lajien välillä. Yhä enemmän mun mielestä pitäisi niinku olla kiinnostunut siitä, mitä sille pelaajalle kuuluu muutenkin kuin jääkiekon lisäksi. Se on kunnia laittaa se Suomi leijona päälle ja pelata maalle ja niille joukkuekavereille, ketkä siinä vieressä on. Se on sellainen asia, mikä saa päivittää mut niinku hymyille ylös sängystä. Ja kun mä menen illan nukkumaan, vietin vieläkin jääkiekkoa ja pelkästään hyviä asioita siitä. Kuitenkin se tärkein asia on tässä ihminen ja se, että on hauskaa. Jotenkin lätkän kautta mä itse ainakin pääsen semmosiin äärimmäisiin tunnetiloihin. Suomi kun pelaa, niin siinä ei voi muuta kuin syttyä. Siellä on kaksi semmoista joukkuetta. Taitavaa joukkoa, joka haluaa voittaa ja ei sen parempaa olekaan. Et sitä ei pysty sanoa kuvaamaan. Kyllä se on aina leijonat, on leijonat. Jääkiekko on nopea peli, että siinä pitää olla itse koko ajan hereillä ja vastustajan kunnioittaminen ja se oma toiminta siellä. Hölmöilyllä on aina hintansa, että
että se vastustajan kunnioittaminen on iso asia. Minkälainen sun mielestä hyvä yhteisenkin kopissa? Mun mielestä ketään ei saisi kiusata. Ja jokainen saa olla oma itsensä. Ja pitää muistaa kannustaa pelikavereita. Pelikunnioittaminen on laaja käsite ja mun mielestä se pitää sisällään sen, että pelaaja ja joukkue kunnioittaa pelin sääntöjä ja kaikkia siihen peliin ja pelaamiseen osallistuvia tahoja, eli kanssapelaajia, oman joukkueen pelaajia, vastustajia, tuomareita ja jopa yleisö. Mä toivon sellaisen ympäristön lapsilleni, että niitä ei tarvitse pelätä joukkuekavereiden kiusaamista, saatikka sitten vanhempien älytöntä käyttäytymistä siellä katsomun puolella. Kaikissa pelaajissa löytyy jotain hyvää, mitä kannustaa. Me kaikki teemme virheitä. Meille tuomarillekin sattuu yhtä lailla virheitä kuin pelaajille ja muille toimijoille. Niistä on turha suuttua sen enempää. Kaikki on inhimillistä tekemistä. Tunne kuuluu peliin, mutta huono käytös ei. Kaikki haluaa tehdä jäällä parhaansa ja onnistua mahdollisimman hyvin. Niin, hallillahan ollaan niin kuin yhteinen perhe. Siellä on erilaisia ihmisiä ja siellä puhalletaan samaan henkeen ja kannustetaan omaa joukkuetta. Rakkaudesta lajiin. Se tarkoittaa varmaan sitä, että kun sä oot pikkusormen antanut, niin se on vienyt koko käden. Rakkaudesta lajiin, yeah. Faija, sä tiedät miksi me ollaan täällä. Tule mukaan Leijona Kiekkokouluun. Löydä lähin kiekkokoulusi ja katso lisää infoa osoitteesta leijonakiekkokoulu.fi. Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, Saksan kansallislaulu, the national anthem of Germany. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Jääkiekko on nopea peli, että siinä pitää olla itse koko ajan hereillä ja vastustajan kunnioittaminen ja se oma toiminta siellä. Hölmöilyllä on aina hintansa, että se vastustajan kunnioittaminen on iso asia. Minkälainen sun mielestä hyvä yhteisenki kopissa? Mun mielestä ketään ei saisi kiusata ja jokainen saa olla oma itsensä. Ja pitää muistaa kannustaa pelikavereita. Pelin kunnioittaminen on laaja käsite ja mun mielestä se pitää sisällään sen, että pelaaja ja joukkue kunnioittaa pelin sääntöjä, kaikkia siihen peliin ja pelaamiseen osallistuvia tahoja, eli kanssapelaajia, oman joukkueen pelaajia, vastustajia, tuomareita ja jopa yleisö. Mä toivon sellaisen ympäristön lapsilleni, että niitä ei tarvitse pelätä joukkuekavereiden kiusaamista, saatikka sitten vanhempien älytöntä käyttäytymistä siellä katsomun puolella. Kaikissa pelaajissa löytyy jotain hyvää, mitä kannustaa. Me kaikki teemme virheitä. Meille tuomarillekin sattuu yhtä lailla virheitä kuin pelaajille ja muille toimijoille. Niistä on turha suuttua sen enempää. Kaikki on inhimillistä tekemistä.
Tunne kuuluu peliin, mutta huono käytös ei. Kaikki haluaa tehdä jäällä parhaansa ja onnistua mahdollisimman hyvin. Niin, hallillahan ollaan niin kuin yhteinen perhe. Siellä on erilaisia ihmisiä ja siellä puhalletaan samaan henkeen ja kannustetaan omaa joukkuetta. Rakkaudesta lajiin. Se tarkoittaa varmaan sitä, että kun sä oot pikkusormen antanut, niin se on vienyt koko käden. Rakkaudesta lajiin, faija. Sä tiedät, miksi me ollaan täällä. Tule mukaan Leijona Kiekkokouluun. Löydä lähin kiekkokoulusi ja katso lisää infoa osoitteesta leijonakiekkokoulu.fi. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Jääkiekko on nopea peli, että siinä pitää olla itse koko ajan hereillä ja vastustajan kunnioittaminen ja se oma toiminta siellä. Hölmöilyllä on aina hintansa, että se vastustajan kunnioittaminen on iso asia. Minkälainen sun mielestä hyvä yhteisenkin kopissa? Mun mielestä ketään ei saisi kiusata ja jokainen saa olla oma itsensä. Ja pitää muistaa kannustaa pelikavereita. Pelin kunnioittaminen on laaja käsite ja mun mielestä se pitää sisällään sen, että pelaaja ja joukkue kunnioittaa pelin sääntöjä, kaikkia siihen peliin ja pelaamiseen osallistuvia tahoja, eli kanssapelaajia, oman joukkueen pelaajia, vastustajia, tuomareita ja jopa yleisö. Mä toivon sellaisen ympäristön lapsilleni, että niitä ei tarvitse pelätä joukkuekavereiden kiusaamista, saatikka sitten vanhempien älytöntä käyttäytymistä siellä katsomun puolella. Kaikissa pelaajissa löytyy jotain hyvää, mitä kannustaa. Me kaikki teemme virheitä. Meille tuomarillekin sattuu yhtä lailla virheitä kuin pelaajille ja muille toimijoille. Niistä on turha suuttua sen enempää. Kaikki on inhimillistä tekemistä. Tunne kuuluu peliin, mutta huono käytös ei. Kaikki haluaa tehdä jäällä parhaansa ja onnistua mahdollisimman hyvin. Niin, hallillahan ollaan niin kuin yhteinen perhe. Siellä on erilaisia ihmisiä ja siellä puhalletaan samaan henkeen ja kannustetaan omaa joukkuetta. Rakkaudesta laji. Se tarkoittaa varmaan sitä, että kun sä oot pikkusormen antanut, niin se on vienyt koko käden. Rakkaudesta laji. Faija. Sä tiedät, miksi me ollaan täällä. Tule mukaan Leijona Kiekkokouluun. Löydä lähin kiekkokoulusi ja katso lisää infoa osoitteesta leijonakiekkokoulu.fi.
maalivahtien toimivat toisessa erässä. Saksa Linus Vilaa 10, Suomi Petteri Riippu 3 ja Valta Hannikainen 2000. Siis vai Hollis, Lapsen Pimmi, German Linus Vilaa, Jenny Sales, Finland, Petteri Riippu 3 ja Valta Hannikainen 2000.
Thank you.
Thank you.
toista.